Tää on jossain printattuna. No niin. Ei varmaan muuta, tuos pitäisi olla tuo HDMI-paikka, niin tota... Se on tuolla magneetilla. Onks siinä HDMI-paikka? Oh. Eiku... Ei, se on just... Tuo. Tähän me voidaan itse jättää siihen vielä. Joo. Tuossa on off tuossa mikissä. Joo. Joo, periaatteessa nyt kaikki tota... toimi, mutta tää on varmaan salasana takana. Pehkufestarit siinä. Ihmiset saa vaan nyt kaikki. Joo, se on ihan jossain varmaan. Joo. Saatu tollasi Thank you.
Helsingissä raivoo aivan järjetön myrsky, mutta se on matkalla tänne päin, mutta ennen sitä niin ajateltiin vähän rokata. Onko kuka Espoosta? Siellä on kuulemma 12 vuotta taloutelma sähköä ja länsiväylällä on kaatunut puita. Hienoa! Oon festivaali on keskitytty. Antaako hän kerätä tänne? Oh,
sekä laulusolisti. Yeah.
vähän maa.